Moi! Me ollaan nyt sisällä uudessa Hyvigolfin loungeissa. Lähdetään katsomaan vähän, että miltä täällä näyttää. Ja täältä löytyy vähän, kun tullaan sisään, kahvioa ja pientä tällaista oleskelualuetta. Sitten täällä verhojen takana on simuja. Ja sitten kun mennään tänne vähän pidemmälle, niin täältä löytyy tällainen reilun kokoinen puttiviheriö. Ja sitten tuolla löytyy tällainen range, mihin pääsee treenaamaan. Nyt me ollaan tässä lähipelialueella ja rangeillä. Hyvigolfin pelioikeuteen tämän rangein ja lähipelialueen käyttö kuuluu, mutta tänne pääsee myös ihan kaikki harjoittelemaan kertamaksulla. Parhaiten maksuista ja varauksista saat tietoa Hyvigolfin nettisivuilta. Ja sitten täältä löytyy myös simulaattoreita, johon voi tulla pelaamaan vaikka kavereiden kanssa. Täällä pystyy treenaamaan tosi monipuolisesti ja tilat on viihtyisät ja tänne on aina kiva tulla. Tuu säkin treenaa.